Niin tytöt halus mennä lypsämään ja homman nimi on se, että mitä muuta lypsyä ei saa kuin aamulypsyä. Kello on nyt 4.04. Tähän aikaan normaalisti mennään himaan tai sitten tehdään jotain ihan muuta siellä himassa, mutta kuitenkin me lähdetään aamulypsylle. Tässä vedotaan Miraa sen kodin edessä ja ei näy. Nyt olisi lypsyn paikka. Oho, se on 5.04 nyt. Älä! Mitä tyttö? Ihan vaan. Ei saakeli, mitä touhuu. Lypsäjä. Hei, perusteles Paula vähän. Miksi? Tää on Miran syytä kaikki. Sä nyt katsoa aivan tarpeeksi jo eläissäni. 4:45 kello näyttää, tultiin navetalla. Millainen navettahistoria teillä on? No 6,5 vuotta tuolla Pihtiputaan Saaninkoskella on tullut lehmän tissejä hiellettyä, että mulle tää ei ole niin eksoottista sinänsä. Semmosesta 5-6 ikävuodesta tonne sinne ala-asteen vikalle luokalle. 14 lypsävää. Olihan niitä siellä mökillä naapurissa. Siellä tuli lypsättyä. Mä oon käynyt varmaan kerran navetassa joskus ihan pienen. Hienoahan tää. Tässä on se rehti meininki. Mitä tissiret? Utarepyyhkeitä. Tästä otetaan yksi tämmönen ja sitten pyyhitään ne lehmäutaret, ettei siellä ole mitään semmosia epäpuhtauksia, kun ne on vaikka nukkunut kakassa tai... Ja sitten tähän otetaan vähän niinku maistiainen siitä, että ekat kököt siitä tissistä poikkeen tähän näin. Paula, siis koska sä oot viimeksi lypsänyt? No viimeksi olen lypsänyt silloin 6. luokalla. Sitten kaikki kun näissä maatalous- tai näissä ja kaikilla messuilla ja yhdellä huoltoasemallakin on semmoinen kumilehmä, niin niitä on sitten tullut vähän verestettyä. Vähän hitaat otteet on, katon näin mulla tässä. Ja... Miten huolellisesti teillä on tapana pyyhkiä? Joo. Otetaan vielä kumminkin sitten. Eikö me siitä oteta tähän pienet? Mihinkäs päin ne potki? Oi! No joo. Joo. Ai se on niinku tossa se määrä? Joo. 3 ruiskasua. No niin, se on hyvä jo. Eikö se enempää tuu? 3 ruiskasua. Ei sitä tarvii enempää. Kun sieltä vaan otetaan, ettei siellä ole mitään niinku semmoista siinä, ihan siinä. Joo. Oliko tässä joku marssijärjestys? Ensiksi tuolta päin. Pitäis mun laittaa takariviin niinku ensiksi? No niin, miksi se lähtee irti niin helposti? Mira, autat mua. No niin. Se on niinku siinä. Paljon sieltä nyt tulee niinku per lehmä? Vaihtelee 10-30 kiloa kerralla. Koita. Hänellä on tuossa omat ternimaidot ja kaikki. Koita, kun se imee tälleen sormiin, se on hauskaa. En mä puree vielä. Kokeiles Mikko, mitä sä luulet? On sairaan hienoa. Otas vielä vähän. Tämähän on niinku, tällä alkaa päivä aika hyvin. Niin alkaa. No niin, Mansikki, nyt vedetään utaret kuivaksi. Kakkat pois. Äläkä nyt siinä rupea riahuu. Älä! Tai ihan iisisti. Auta mua. En mä uskalla. Nyt mä taputan sua taas hiukkani, jos sä lepyt nyt. N-Y-T. Nyt! No eihän tässä nyt tuu yhtikäs mitään. Nyt se ei pysty potkaseen vai? Mäkin olisin halunnut tommosen. Se on mutkalla. En mä nyt oikein osaa tätä. Eihän tästä nyt tuu yhtään mitään. Apua! Mikä? Tämän painet alas silti. Ja tämä pitää olla. Kato, mä en tuommoista tiennyt. No nyt se tarttuu jo paljon paremmin. Jee! Nyt voi taputtaa. Hyvä Penelope. Nämä on koko talven tässä, jos tulee kesä, niin nämä pääsee juoksentelemaan. Ehkä, kaikki ei pääse. Muuten ympäri vuoden, niin tässä vaan. Joo. Oi piru.